Niin, Tuomas Vänttinen, tervetuloa tähän HPK-historian ensimmäiseen videohaastatteluun. Kiitos paljon. Onpa mukava päästä historiakirjoihin. Meillä on täällä vähän fanit lähetellyt sulle kysymyksiä ja niitä tässä nyt on sitten tarkoitus vähän käydä läpi. Ihan näin alkuun, miten kesä ja harjoittelu on sulle sujunut? No sanotaanko näin, että vähän kaksijakoisesti, että tuossa vähän särettiin itteemme, polvi meni taas ja sitä vähän operoitiin. Ja oma toimisella sitten reenailtiin ja pari viikkoa kerkesin ennen lomia oli joukkueen mukana. Siinähän se reenaillessa ja golfatessa meni rouvan kauteen. No miten onko sulla jotenkin harjoittelu muuttunut tässä vuosien varrella? Onko jotain nyt esim. Täksi kesäksi erilaista, mitä oli viime kesänä? No ei oikeastaan, että ikää tullut enemmän, niin osaa varsinkin pikkusen paremmin reenailla kuin aikaisemmin nuorena poikana, milloin se kun makkara ei olutta, mutta nykyistä jotain pakko tehdä, muuten ei tule kyllä kesän jälkeen, kun tullaan sitten takaisin tänne. Aloitetaan bändin kanssa nämä hommat, niin ei sitä muuten tule mitään, se kesän tehnytkään mitään. Aivan. Viikon päästä pitäisi aloittaa uusi kausi, niin millä fiiliksillä siihen? No kyllähän tässä vähän odottaa, että alkaa sarja ja kuitenkin nämä harjoituspelit, niitä kuitenkaan mun mielestä turhan vakavasti ottaa, että se on kuitenkin niin eri homma sitten, kun aletaan pisteistä pelaamaan ja näin poispäin. Ainakin itse tunnen sen silleen, että totta kai pitäisi pystyä latautumaan noihin peleihin ihan samalla tavalla. Mutta tietenkin siinä on se, että sitten kun ruvetaan pisteistä taistelemaan, niin se on ihan eri juttu kuitenkin, kun hiilen aina koukot vastaan täydelle hallille, niin se on vähän eri asia kuitenkin. No onko sä asettanut itsellesi jotain henkilökohtaisia tavoitteita ja mitä ne mahtaisi olla? No sanotaanko näin, että pysyy ehjänä suht pitkään, että tässä on kuitenkin vuosien saatossa tullut jonkun verran semmosia kausia, että on vähän niinku jossain vaiheessa katkennut, että tässä on tavoitteena, että pysyy ehjänä, pystyy pelaamaan täydet 60 peliä ja näin poispäin ja sitten playoffit, että siinä olisi tavoitetta kerrakseen. Sitten jos ehjänä pysytään, niin tulee varmaan taas lisätavoitteita ja kuitenkin pieni palo mennään, että kunhan joukkueen kanssa päästään hyvin tuohon junaan mukaan. No sulla on nämä harjoituspelit mennyt aika pisteidenkin saralla aika hyvin ja sä oot paljon saanut vastuuta myös ihan ykköskentässä asti. Niin onko Tuomas Vänttisestä ensi kaudella mahdollisesti pistepörssin voittajaksi? No, en tiedä kukaan esittänyt kysymyksen, en tiedä onko hallilla käynyt ollenkaan, mutta ei kannata nyt ruveta, että ne on edelleen. Mä oon vetänyt ihan täydellä koko ajan kuitenkin, että vuoto himmailu. Et ei kannata ottaa mitään pistelippua. Mikä sä näet, että olisi HPK-vahvuus tulevalla kaudella? No varmaan sama kuin viime vuonnakin se yhteispeli ja meillä on aika tasainen nippu ja tullut uusi vanhoja pelaajia tänne ja näin poispäin. Että varmaan aika hyvin syöpynyt kuitenkin tämä toiminta, mitä täällä tehdään ja joukkueen kanssa toimitaan ja miten toimitaan, niin se on kuitenkin varmaan kaikille tuttua ja aika hyvin saatu mukaan pelaajat siinä, ketä on tullut ja näin poispäin. Että yhteispeli ja mitä tietenkin viisikkona touhutaan tuolla, että kaikki on samalla sivulla että siinä on vielä vähän hinkkaamista kuitenkin. Mutta tässä on viikko aikaa hyvin painaa viisikon hommia ja saada ne jutut toimimaan, mitä haetaan. Joo, no säkin allekirjoitit viime kaudella aika varhaisessa vaiheessa jatkosopimuksen seuran kanssa, 2-vuotisen paperin. Tarviko kauheasti miettiä valintaa? No ei tarvinnut, että emme halunnut edes keskustella oikeastaan minkään muun joukkueen kanssa, että se oli hyvinkin helppo tehdä. Että Kerho antoi sen sauman mulle jatkaa vielä kuitenkin liikaa ja silloin edelliskaudena kun olin loukkaantunut, niin ei ketään muita joukkueita ollut SM-liigasta kiinnostunut kuin Kerho ja en halunnut sen takia mihinkään muualle edes lähteä juttelemaan diilihommia. Se oli erittäin helppo tehdä ja erittäin iloinen olla täällä. Onko Hämeenlinnassa jotain sellaista kaupunkina, mikä vetää niin sanotusti puoleensa? Mulla on golfkentät ehdottomasti. Vesistö on kivaa ja kuitenkin Savonlinnasta itsekin lähtenyt, niin tykkää vähän tämmöistä pienemmistä kaupungista, että aika samantyylinen. Ja täällä on kaikki mitä itse tarvii. Ei tarvitse kuin kaupan, elokuvateatteri ja golfkentät ja oma koti, niin se on ihan huippu. No sitten kun säkin oot tuolla vähän erikoistilanteiden mies, YVT ja AV:takin on tullut petrattua, niin jos sä saisit valita, niin kumpaa sä pelaisit mieluummin koko kauden? Tasakentällisten lisäksi, ylivoimaa vai alivoimaa? Jos pitäisi miettiä kyllä. Kai mulla on enemmän
me luulen, että mulla on enemmän apuja kuitenkin auttaa joukkuetta alivoimalla kuin ylivoimalla. Että me pitää ajatella silleen, että miten sillä olisi joukkueelle etua, niin ehkä sitä alivoimasta kuitenkin on sitten enemmän hyötyä. Kysytään tähän loppuun vielä, että onko sulla jotain terveisiä tai toiveita faneen suuntaan, mitä sä haluaisit lähettää? No tietenkin, että saapuisi mahdollisimman paljon katsomaan ja kannustamaan ja unohtaa se perussuomalaisen negatiivisuuden ja enemmänkin positiivisen kautta, että kyllä siellä varmaan kaverit, ketä on jäällä, niin ainakin suuri osa yrittää parhaamme tehdä. Että sitä positiivista kannustusta, niin kuin täällä on kyllä ollutkin, että on tykännyt tosi paljon fanitoiminnasta, mitä täällä on ollut ja lähinnä se on ollut kyllä positiivista, että ei mulla ainakaan mitään negatiivista sanottua. Että kunhan vaan saapuu mahdollisimman paljon ja Sankoin joukkoon tänne kannustaa meitä, niin aina on mukavampi pelata. Selvä. Kiitos tästä haastattelusta. Kiitos.